No laitikin täällä. Joo. Täällä on se ihme hyrrävi. Tai peilit. Joo. Mä sanon mitä. Ota, missä? Oi, tässä. Sori. Siinä on Endeavor. Ja se just lähtee liikkeelle. Ja me mennään keinukarusselle. Ei se just loppuun, nyt mennään. Mennään keinukarusselle ja vaan laukkuun puhelimen. Okei, nyt mä oltiin tossa. Se oli ihan kiva laite. Kyllä. Joo, ja me mennään kummitusjunaan. Mä kuvaan siellä kummitusjunaan. Joo. Kiekalla ja vauhtikielkällä. Oli kiva. Joo. Nyt me mennään tohon. Ja mulla on ametissa. Ja mä annan Helmille maametissa. Oltiin äsken. Entä Lourdes, mä enää pikainaan. Tiski kaikki vedet tänne maanaan. Heppa karuselliin. Joo. Oltiin törmäärautossa joo. Helmille me mennään syömään nostalgiahodari. Joo. Syödään taas hodareita. Nytte. Me pelataan tästä peliä, me halutaan tää kameran jalka. Joo. No ei, se ei peruna! Kulutin siihen mun kaikki rahaa. Sait taas ison pallon. Joo, kolmannen. Söpöpupu. Mennään nyt Starflyeriin. Ja sit mennään jossain vaiheessa ostamaan karkkia. Täällä on vähän tummia pilviäkin. Niin. Täällä on vähän satanut, mut ei se haittaa. Mun päähän nyt maailmanpyörässä. Bussiradassa mä käytiin vesiliukumäessä. Mä olen edes turvuudestaan saada tätä. Mä tein kuolemaan, niin se on somme mennä vähän.